kuka sen lörin heitä. Hyvää huomenta kaikki. Täällä ollaan Pointtonin rannassa. Pointon Beachin rannassa ja tänne on tullut tämmönen rakennelma, suomalaista syntyperää keksintö Minnesotasta alkunsa saanut. Ja tässä yksi idean isä ja rakentaja Jouko Sipilä. Kysytään häneltä tässä muutama kysymys tästä tämän saunan vaiheilta. Milloin tämä idea syntyi ennen kuin sitä ruvettiin rakentamaan? Se idea syntyi suurlähetystöstä pari vuotta sitten. Olivat ajatelleet, että tällainen yhteinen maskotti tai yhteinen teema pitäisi saada näihin Suomi 100 juhliin. Ja sittenhän he keksivät, että mikäs muu se voisi olla kuin sauna. Ja sittenhän, kun tapahtumia oli yli 12, niin sen piti saada renkaiden päälle. Ja sitten juttelivat parin saunakaverin kanssa ja päättivät, että tehdään tällainen traveling sauna. Ja sitten me ottivat meihin yhteyttä, että hei, että nyt olisi tällainen idea, että kiinnostaako, ja sen Sivulan Riston kanssa päätettiin, että no, lähdetään nyt vähän roadtripille vuodeksi. Joo. Tämän nimi on Sisu. Onko tämä saunan nimi Sisu? Saunan nimi on Sisu, joo. Suurlähettiläs Kirsti Kauppi risti sen Sisuksi Minneapoliksessa tammikuussa, aha, juuri ennen sitä roadtripin alkua. Minä annan sille nimeksi Sampo. Mites tämä tämmöinen sauna-idea on tuolla tien päällä, niin minä mietin näitä, mitä tästä saunasta johtuu, tuommoisia suomenkielisiä sanoja, tai siis sanontoja, niin kuin saunatonttu, saunamajuri, ja tännehän tulee mayor. Just. Point of business. Voiko sanoa, että on sauna mayor? Voi sanoa, sauna boss. Mulla on itse asiassa hattu, jossa lukee sauna boss. Joo. Onko että sitten on jotakin diplomaattipuolella, olisikohan niin kuin joku ministerin paikka, niin kuin saunaministeri? joo, ilman muuta voi näitä nimiä antaa, ja itse asiassa saunapresidentti ja Sauli Niinistö, että saunaan ei valitettavasti saatu, kun ne oli Amerikassa, sauna oli muualla just silloin. Että. Tämä sauna on suomalaisittain niin tärkeä, siis tämä sisältää kaiken Suomesta tämä sauna, kun puhutaan, että ei sillä parempaa suomalaisuutta ole esittämään kuin sauna, niin entäs tämmöinen kuin selkäsauna? Onko semmoisia olemassa kuin selkä- ja mahasauna vai? No mitä se saunan takana, kun on tilaa? Joo, siis saunan takana vitsejä on monta tässä roadtripin kanssa aikana kerrottua. Mutta selkäsauna, että on itse asiassa uusi tälle, että kiitoksia. Kiitoksia siitä, että sitä ei ole ainakaan mulle kukaan tässä vielä sanonut vuoden aikana. Paljonko on tullut mailia tällä hetkellä ja paljonko tulee sitten, kun on perillä Washington DC, sinähän tämä reissu loppuu sulle. Joo, reissu loppuu Washington DC:n itsenäisyyspäivänä. 6. päivä ollaan suurlähetysty edessä. Pikat tilaisuudet. Ja nyt on 19 000 mailia. Okei, 19 000 mailia tehty tähän asti. Ja varmaan sen 21 000, kun me Minnesotaan takaisin päästään. Niin ihan sellainen vuoden mittainen kunnon roadtrip. Pari kysymystä, mitähän niitä tässä oli vielä. Entäs kun tuolla Suomessa tämä sauna on niin monessa paikassa aina keskeinen osa, kuten myös UKK, eli Urho Kekkonen piti siellä myös ihan päätöksentekoon liittyviä kokouksia. Niin miten tämä suomalaisuus ja tämä päätöksenteko tänne saunaan on niin kuin juurtunut? Siis kyllä täällä saunalautella on pari palaveria tässä pidetty. Varsinkin silloin alkuvaiheessa sen Sivulan Riston kanssa, että mitäs tässä nyt tehdään, mutta ei nyt sellaisia presidentin tason kansainvälisiä päätöksiä tällä saunalla vielä päässyt tekemään, mutta sehän on vasta vuoden vanha, että on tässä vielä aikaa. No niin, nyt tänne on tulossa kuitenkin kaupungin fiskaali mayor, eli se on niin kuin saunamajuriksi suomesti vapaasti käännetään näin. Ja mitäs tässä on vielä? Haluatko kertoa tästä niin kuin tämän palaudut tämän jälkeen sitten kotiin, että tämä ja sauna myydään. Tämä on huutokaupalla tällä hetkellä menossa. Joo, meillä on huutokauppa tässä. Mulla on vähän, siis meidän 21 000 vai 22 000 mailia, mikä tässä tulee, niin se riittää meille, että nyt tällaisia uusia saunayrittäjiä etsitään. Että, tai sitten joku, joka muuten vaan haluaa, niin ollaan päätetty, että laitettiin se huutokauppaan. No niin.
No, sitten vaan kaikki huutamaan. travelingsauna.com-sivulta löytyy. Tämä tulee sitten kirjan kanssa, sitten kun tämän saunan ostaa, niin saa vielä kirjan kaupan päälle. Sitten. Saa varmaan laatikollisen kirjojen kaupan päälle. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon. Joo.